Nyt on hyvä hetki istuttaa tetenarsissit ulos. Kylmistä keleistä ei kannata pelästyä, sillä tete kestää pakkasta jopa 10 astetta. Aloitetaan istutus niin, että valitse mieleinen ruukku. Laitetaan ensin ruukun pohjalle jotakin salaojitukseksi, vaikka kevytsoraa. Seuraavaksi laitetaan multaa ruukkuun. Nyt me otamme muoviruukut pois, vaikka tetet voi istuttaa muoviruukkuineenkin. Tetet kannattaa kastella hyvin ennen istuttamista, jolloin ne kestävät myös pakkasta paremmin. Vaikka tetenarsissit selviävät 10 asteen pakkasessa, niin totuta ne muutaman päivän ajan kylmään. Valitse ulos tuleviin istutuksiin mahdollisimman avonaisia narsisseja, sillä ne avautuvat viileässä hitaasti.